Eli pelin nimi on Italy Bikes Pizza Delivery. Ja voi olla jopa, että nämä on ihan joku algoritmi, joka suunnitteleekin näitä pelejä nykyään, että ne ei niin kuin enää... Oho, tässä on jo taka-ajo, Hot Pizza menee tuolla. Ja... Mutta ehkä kuitenkin vielä mä haluaisin uskoa, että ihmiset suunnittelee näitä, eikä vaan niin kuin tietokoneet. Pizza Italiana, no kyllä, kyllähän näinhän se on. Ja, no niin, ja Italian Pizza Delivery haluaisi muokata konfiguraatiodataa Google Drivella. Miksi helvetissä? Jos mä otan deny. Haluanko mä antaa jollekin helvetin pizza deliverylle nyt oikeudet tähän näin? Siis kai se vaan tallentaa jotain pelitiedostoa siinä, mutta nyt vaikuttaa kyllä niin kuin tietoturvallisuuden kannalta erittäin riskaabelilta, koska Google Drivellahan mulla on oikeasti jotain hyödyllistäkin kamaa. Ei nyt mitään kauhean sensitiivistä tai videoita lähinnä, kun mä teen noita videoeditointijuttuja, mutta siis kuumottaa vähän antaa jollekin Italy Bikesille jotkut oikeudet sinne. Kai se tallentaisi vaan niin kuin omia tietojaan sinne, mutta siis... Musta tuntuu nyt, että mä en kyllä, en mä tiedä. Mä en jotenkin luota tähän. Todennäköisesti se olisi ihan harmiton, mutta en mä tiedä. Multiple location. Ja ei se anna mun pelata tätä ilman tätä hommaa. Mutta siis tämä vaikuttaisi kyllä ihan oikealta peliltä toisaalta. Tähän on nähty jopa vaivaa enemmän kuin noihin toisiin, että sinänsä niin tämä voisi olla... Pitäisikö mun tehdä joku feikki tili tänne tyyliin? Ehkä mä teen seuraavaa lähetys varten jonkun feikki Google-tilin tai jotain, kun en mä halua nyt omalla nimelläni ja naamallani jotain pizza-baikkeja nyt laittaa sinne. Helvetti viekään. Sori nyt, mutta Italy Bikes pizza meni nyt pois. Okei, olisiko täällä vielä joku muu? Bicycle Pizza Delivery Boy, noista me kokeiltiin jo vähän sen tyyppistä. ATV Pizza Delivery. Okei, no sitä me ei ole vielä kokeiltu. Mönkiä pizza. Hevospizza oli se kaikkein oudoin, mihin me päädyttiin, mutta mönkiä pizza, se on vielä tekemättä. No niin, ja ton mä voin allovata, koska mulla ei ole täällä deviceissa yhtään mitään. No niin, mönkiä pizza. Koska miksi ei? More. Mikä more? Eiku tosta pitää painaa. Mikä Doomin musiikki tuolta taustalla, kun tommonen kitara-rokki-rämpötys rupes soimaan, mutta tosi hiljaa se on. Ja me ollaan nyt siis mass-pizza. Lähettäjä ilmeisesti tänään. Nämä jostain syystä on kaikki pizzalähettäjä. No, oli siellä Pakistanissa oli semmoinen yleisempi ruokalähettäjä, joka kuljetti sitten vaan noita hedelmiä, mutta Italiaan me ei päästy, mutta sielläkin oli pizzaa ilmeisesti vaan tarjolla. Okei, ATV Quad Pizza Boy. No niin. Välianimaatio. Okei, se pitää taas laittaa noin. Tap. Save. Ja. Yes, se meni kaasu ja jarrukin oikein tällä kertaa. Ja tämähän ohjaa ihan hyvin yllättäen, mutta tämä on kyllä hyvin samankaltainen kuin se ensimmäinen peli, mitä me pelattiin. Tässä on vaan motskarin sijaan mönkiä. Ja ääni ei ole taas viitetty pölliä mistään pelistä ilmeisesti, koska niitä ei kuulu ollenkaan. Ja mitäs nyt sitten, onko tässä mönkiässä hieno tomina? What the fuck? Failed. Nolla rahaa. Aha. No mä vaan ajoin mönkiällä, kun kerran mönkiä on niinku tommonen maastossa käytettävä. Mut mä näin sentä, että talot oli tehty jostain pahvista vaan. Ja today we celebrate Decent Work Day. Decent Work is goal 8 of Agenda 2030 and an integral part of all the 17 sustainable development, jotain kestävän kehityksen tavoitteita. Tässä on kysymyksessä.
No niin, ja sitten tulee uusi sama alkudemo sitten. No niin, onko tämä nyt sitten kunnon työtä? En tiedä. Mutta ilmeisesti toi viesti oli, että meidän pitää ajaa teillä, eikä kokeilla tämän mönkijän maasto-ominaisuuksia. Ja onko tässä peräti niin, että nyt se on eri paikassa se mun... Mihin mä tähtään. Täällä on myös jylhät vuorimaisemat, eli ne tuntuu olevan jotenkin nyt suosiossa näissä peleissä. Millä Mario Kart-autolla se ajaa? Eikö se on tämmönen mönkiä? All Terrain Vehicle, ATV. Mut heti kun mä yritin jollain toisella terrainilla ajaa, niin tuli fail. My mama, my dad, merge plane. What? What? Mikä ton pelin tarkoitus? No sä vaan kierrät ympyrää. Helvetin monta kertaa. Vaikuttaapa todella tylsältä peliltä. Tän pitäis niinku tän... Tän pitäis jotenkin saada mut haluta hankkimaan toi, mutta mä en halua. Mene pois. No niin, sama cutscene jälleen kerran. Mikä, onks tuolla joku tuolla... Ikkunassa on selkeästi joku mainosnukke tai joku, mutta on... Hei! Oho! Tähän saa kartankin. Ja tämän kartan nimi on Example Level, eli ne ei olisi viittineet laittaa tälle mitään nimeä tälle kentälle. Ja mitä tuolla oli? Tuolla on joku tämmönen testi... tekstikin. Who mollis impedit eam questio dissentas at usu. Eli basic jotkut lorem ipsumit, silleen niin kuin semmonen teksti, kun... Pitää vaan näyttää, että miltä se näyttäisi, niin sitten siihen laitetaan tommonen malliteksti. Eli... Okei. Okay. Eli me päästään nyt tänne jonnekin... vuoren huipulle. Onpa hienot vuorimaisemat täällä. Nyt kamera rupee vähän... tekoilla ennen. Mass pizza, no niin. Ja toi talo on rakennettu myös ihan tyhjän päälle. Se on vaan tuolla niinku... Lentää vaan. Aha, no siitä sai nyt $100 sitten. Eli se hommahan menee niin, että nykyään pelintekijöiden ei itse enää tarvitse kehittää mitään osa-aluetta näistä peleistä, vaan ne ostaa valmiina ton kentän, ne ostaa valmiina tämän moottorin, ne ostaa valmiina nämä pelimallit. Sitten vaan niin kuin lätkäsee ne yhteen ja myy tämän lopputuloksen ilmaisena siis vielä tuolla kaupassa. Ja sitten se kerää noin mainostulot siitä, kun ne jengi ilmaiseksi pystyy ostamaan. Hetkonen, mitäs nyt on? Nyt... Missä mönkiä? Ja sit tää on niinku se seuraus, että sun ei oikeastaan edes tarvi katsoa, että se sun peli pelaa muutamaa kenttää pidemmälle. Kunhan sä saat näytettyä ne mainokset, kunhan sä saat niitä klikkauksia jotain, niin niistä parista ekasta, niin se riittää jo. Sitten voit vaikka julkaista tällaisen pelin, missä niinku toi jäbä jää vaan kattelemaan tyhjänään niinku tonne loputtomuuteen ilman sitä ajokkiansa. Koska sä unohdit laittaa sen siihen. Sä et testannut sen vertaa sun peliäsi. Mä en saa nyt karttaakaan tähän enää. Myöskään mä en pysty pysäyttämään tätä. Tässä ei ole edes pausenappia, koska tää on välianimaatio niin sanotusti. Ne kontrollit tulee sitten vasta tähän myöhemmin sitten. No olipas hieno. Pizza delivery. Sillä on sama paita kuin sillä toisella kaverilla myös aikaisemmin. No joo. Musta tuntuu, että tää ei nyt tästä. Toi on aika jännä myöskin toi minuuttimittari. Siinä oli äsken niin kun, ei ollut nollia ollenkaan. Siinä oli vaan sekunnit tolleen jännästi. Mutta
Tää jäbä jäi nyt ilman tota mönkiäänsä. Se jäi nyt seisomaan pizza kädessä siihen miettimään syntyjä syviä. Ehkä se sai potkut. Ehkä firma päätti, että sen kumppanuuspalveluita ei nyt tarvita enää. Kuka tietää? Se oli ATV Delivery-miehen loppu.